Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Traders Clubin syyskausi starttaa NYT HEP. Tervetuloa taas pitkästä aikaa Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Tällä hetkellä niin oikeastaan markkinalla kaikki tämmöiset niin kuin talouden indikaattorit osoittaa alaspäin ja on vähän semmoinen niin kuin ikävä tunnelma, mutta sitten taas toisaalta osakemarkkinoilla, niin siellä taas sitten oikeastaan kaikki osoittaa ylöspäin, että mikä tässä oikeastaan käynyt. Onko tässä nyt nimenomaan just se, että kun kaikki on päin persettä ja sitten siinä vaiheessa osakemarkkina rupeaa jo ikään kuin diskonttaamaan sitä parempaa aikaa ja sen takia me nähdään näitä nousevia kursseja, vai mistä on kyse? No, tämähän on ainakin aika hyvä potentiaali, että tosiaan SP500 on noussut 15% sieltä kesäkuun pohjista, Nasdaq 21%, eli käytännössä on niin kuin voidaan sanoa, että meillä on potentiaali siihen, että meillä on uusi nousumarkkina käynnissä. Mutta käydään tätä pikkasen tarkemmin tänään läpi, että kummalle puolelle me kallistutaan siinä, että ollaanko karhumarkkinarallissa vai uudessa nousumarkkinassa. Eiköhän veetä. Lähdetään tänään liikkeelle Nasdaq 100:lla ja täällähän tosiaan on tullut nousua jo 21% tuolta pohjista, ja viimeksi kun kuvailtiin silloin sitä kesän katsausta, niin silloin katsottiin, että tuossa on tuo kapeneva kolmio, ja sä oletit ainakin silloin, että hinta tärähtäisi sitten vauhilla ylöspäin siitä. No, siitä ollaan lähdetty niin kuin tikka masalasta, ja nyt sitten tosiaan toi hinta on nyt lähtenyt vähän jarruttaa, ja katsoo vähän taas uutta suuntaa. Joku voisi ihmetellä, että miksi just niin tuossa tasossa. Mä itse olen seurannut tuota trendiviivaa tuolta ihan huipuista tai huippujen kautta, ja itse otin itse shorttia, tai olin varautunut siihen, että sen jälkeen kun tullaan tähän laskevaan viivaan, niin tulee otettu shortti sitten tuossa vaiheessa, kun tärähdetään tuohon, koska edelleen, kun ollaan laskevan 200 liukuvan alla, ollaan edelleen tämmöisessä karhumarkkinassa, niin aina sitten kun tullaan tämän trendiputken ylälaitaan, niin ota sitten siinä vaiheessa shorttia suojaamaan salkkua. Ja no, tähän mennessä se nyt on ainakin osoittautunut ihan oikeaksi, mutta totta kai sitten tuossa noin nopeammat liukuvat keskiarvot, jotka on nousevia tällä hetkellä, ja ne taas sitten ehkä ainakin lyhyellä aikavälillä kertoo siitä, että trendi olisi nouseva. Joo, tosiaan silloin kun viimeksi kuvailtiin jaksoa, niin oltiin vielä täällä kolmiossa ja itse tosiaan odotin, että jatkettaisiin tätä korkeampien pohjien ja korkeampien huippujen tekemistä ja aika nätisti tosiaankin lähdettiin tästä kolmiosta ylöspäin. Tästä olisi saanut hyvän breakout-treidin, mistä puhuttiin viime jaksossa ihan muutaman päivän sisällä ylöspäin, mutta myös vähän pidemmälläkin aikajänteellä. Eli tosiaan tästä vähän niin kuin oppikirjamaisesti tultiin vielä testaamaan tämä kolmion ylälaita uudestaan. Osuttiin tähän nousevaan 20 emaan ja siitä lähdettiin vielä vahvempaan nousuun. Eli se tosiaan, mistä puhuttiin viime jaksossa, että miten tämmöiseen breakout-trading kannattaa mennä, niin se voi ottaa joko tästä niin kuin breakoutin tapahtuessa, mutta tässä olisi ollut ongelmana nimenomaan se, että jos se olisi ottanut sitä nopeata profittia seuraavien päivien aikana, tämä seuraava pullback olisi tuonut tänne sun breakout-tason alapuolelle ainakin hetkellisesti. Eli siinä varmaan jonkun stoppi olisi saattanut jo paukkuu. Ja nimenomaan se tapa mennä tämmöiseen breakouttiin, mistä puhuttiin viime jaksossa, eli se, että ostaa tältä kanavan puolivälistä sen ensimmäisen puolikkaan siihen longipositioon ja sitten breakoutin tapahtuessa sen toisen puolikkaan siihen longipositioon ja sen jälkeen laittaa sen stopin tänne ensimmäisen erän kohdalle, jolloin periaatteessa niin sulla on suoja siihen, että vaikka nähdään tämmöinen niin vahvempi pullback tähän niin breakout-tasolle, niin sä et saa stop-lossia ja pääset ratsastamaan trendillä vielä pidemmälle, jolle tosiaan on ottanut sitä profittia jo tässä niin kuin ensimmäiseen mahdollisuuteen. Mutta tosiaankin nämä indeksit on kääntynyt aika vahvankin näköiseen nousutrendiin ja tästä me ollaan oikeastaan niin kuin jo useammankin kuukauden ajan puhuttu siitä, että voidaan nähdä tämmöisiä tosi vahvoja yli 10, jopa 20% nousuja tuolla markkinalla ja siltikin voidaan käytännössä olla vielä laskutrendissä. No tosiaankin nähtäväksi jää, että oliko tämä nyt se varsinainen ja se viimeinen pohja, nyt ollaan käännytty nousutrendiin. Et siinä mielessä tämä markkina on niin kuin teknisessä mielessä jo, kun se on näin vahvan nousuliikkeen ottanut ylöspäin, niin kääntynyt paljon vahvemman näköiseksi, koska tosiaankin, jos katsotaan, että miten nämä liukuvat keskiarvot on tänä vuonna asettunut tänne graafeille, niin oikeastaan ensimmäistä kertaa nämä nähdään niin kuin näin vahvassa nousutrendissä nämä lyhyemmät liukuvat keskiarvot.
kuten sanoit, niin ollaan edelleenkin tämän 200 laskevan liukuvan keskiarvon alapuolella. Et siinä mielessä tämä on edelleenkin niin kuin periaatteessa potentiaalinen skenaario ainakin silleen, että ollaan vielä karhumarkkinarallissa ja lasketaan vielä uusiin pohjiin, mutta nyt niin kuin markkinalla on aika paljon työtä, mitä se saa tehdä, että tällä hetkellä tämä aika positiivinen lyhyen aikavälin trendi kääntyy takaisin siihen laskevaan trendiin ja mennään uusiin pohjiin. Et tosiaankin tarvitaan nyt jotain katalyyttejä kanssa sieltä niin kuin makropuolelta, että jotain niin kuin, dramaattistakin muutosta tarvii tapahtuu, jotta saadaan se katalyytti, että laskettaisiin niin vahvasti, että joudutaan uusiin pohjiin. Että se kuitenkin vaatii Nasdaqin puolella taas se 20% tiputuksen, että päästään uusiin pohjiin. Mutta ehkä yhteenvetona voisi sanoa, että itse alan ehkä kallistumaan jo sille puolelle, että se viimeinen pohja ollaan nähty tähän laskutrendiin ja nyt ollaan enemmänkin nousevassa trendissä. Että ehkä laittaisin niin kuin todennäköisesti tällä hetkellä 60 sen nousun puolelle ja 40 sen puolelle, että tullaan vielä uusiin pohjiin. Toki on hyvä huomata, että tästä ei varmaan mennä myöskään niin kuin pelkästään yhteen suuntaan. Eli nyt kun ollaan tultu 20% ylöspäin, ei olla vielä mitenkään niin kuin vahvassa nousumarkkinassa sinällänsä, että meillä on paljon niin kuin teknisiä tasoja tuolla takapuolella, jotka on niin kuin vastustasoja, meillä on laskeva 200 liukuva keskiarvo, niin tässä varmastikin voidaan hyvin nähdä niin kuin vahvojakin pullbackkejä alaspäin, vaikka oltaisiin siirrytty siihen uuteen nousumarkkinaan. Et siinä mielessä tässä voi hyvin odottaa semmoista 3, 5, 8% pullbackia ja siltikin ollaan edelleenkin niin kuin erittäin terveessä nousussa ja näin vahvan nousun jälkeen niin se on ihan tervettä nähdä laskevia kursseja kanssa välillä. Jos kurkataan tänne SP:n puolelle, niin täällä tosiaankin nousu ei ollut ihan yhtä vahvaa kuin tuolla Nasdaqissa prosentuaalisesti, eli tämä on noussut tuon 15% tuolta kesäkuun pohjista. Ollaan tultu lähelle tätä kesäkuun alun huippua, mikä tehtiin, ja tässä on ehkä joku huomaakin, minkälainen potentiaalinen käänteinen head and shoulders-kuvio tähän olisi muodostumassa, jos tehdään vielä tämä toinen olkapää tähän, tullaan tänne näiden nopeampien liukuvien keskiarvojen kohdalla esimerkiksi, ja sieltä tehdään tämä toinen olkapää, ja käännetään sen jälkeen jatkamaan tuota nousutrendiä. Et tännekin voi käytännössä haarukoida vaikka Fibonacci-tasoilla sitä, että missä olisi niinku niitä otollisimpia ostopaikkoja. Eli jos se ei ole heti tässä 20 eman kohdalla, niin ainakin täältä Fibonacci-tasojen kohdalta voisi löytyä sitten niitä otollisimpia ostopaikkoja. Jos verrataan vaikka tuonne toiseen olkapäähän sitä, niin se osuu aika hyvin tuonne niille tasoille, minne se olisi potentiaalisesti sitten muodostumassa, jos näin tapahtuisi. Mutta tämä on pelkkää spekulaatio tässä vaiheessa ja niin kuin itse tässä vaiheessa, kun ollaan noustu näin vahvasti, niin mulla ei ole isoja positioita markkinalla, koska se tuottoriskisuhde näin vahvan nousun jälkeen ei ole enää niin vahvasti siellä nousun puolella, vaan ennemminkin odotan tässä vaiheessa itse sitä, että jos nähdään laskevia kursseja, niin siinä vaiheessa on kiinnostunut ostamaan spekuloiden sillä tavalla, että tämä on ennemminkin vaan pullback tässä isommassa nousussa ja sen jälkeen jatketaan taas ylöspäin. Mutta jos katsotaan ihan tämmöisiä yksittäisiä osakkeita ja katsotaan vaikka tätä Jenkkien suurinta market capia, eli Applea, niin täältä tosiaankin näkee, että tämä on kiivennyt jo nousevan 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle ja niin kuin huomattavan paljon tuolta pohjista, tuommoinen 30%. Ja loppupeleissä Applekaan ei ole enää niin hirveän kaukana täältä edellisistä huipuista. Et siinä mielessä niin kuin nämä johtavat osakkeet on noussut jo niin paljon, että tässä täytyy tapahtua aika paljon niin kuin teknistä damagea, että nämä valuu enää uusiin pohjiin. Et myöskin niin kuin sen takia, kun katsoo näitä yksittäisiä vahvimpia nimiä, niin jotenkin nämä ennemmin puhuu sen puolesta, että ne potentiaaliset pohjat olisi tehty jo, eikä niinkään, että ollaan karhumarkkinarallissa. Et nämä nousuprosentit on tosiaankin niin kuin hurjia täällä, ja jos katsoo vaikka Amazonia, niin täällä on vähän korkeammat prosentit vielä. Täällä on noustu tuommoinen 45% tuolta pohjista. Tämä toki on vielä laskevan 200 alapuolella. Siinä mielessä pikkasen heikompi, mutta tosiaan erittäin vahvaa nousua ollut täällä. Ja toisena esimerkkinä Tesla, joka myös kävi tuolla 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella jo. Ja tämäkin prosentuaalisesti on noussut taas kaikista eniten tuolta pohjilta, eli jo 50% tuolta $620 tienoilla, missä se alimmillaan kävi. Jos katsotaan näitä kasvuteknologiayhtiöitä, jotka oikeastaan on niin kuin johtanut tätä markkinaa alaspäin, niin täälläkin niin kuin aika kaunis on niin kuin tämä pohjamuodostelma, joka on muodostunut niin kuin useamman kuukauden aikana tänne. Ja pikkuhiljaa markkina on lähtenyt kiipeämään ylöspäin
liukuvat keskiarvot on kääntynyt ylöspäin jo, ja vaikka niin kuin prosentuaalisesti tämä onkin noussut jo 48% tuolta pohjista, niin tässä näkee, että kun pudotus on ollut näin valtavan jyrkkä, niin sekin näyttää aika pieneltä nousulta loppupeleissä täällä graafilla tällä hetkellä. Mutta aika monessa osakkeessa on tosiaankin huomattavissa tämmöinen niin kuin aika niin kuin hyvä pohjamuodostelma, ja siinä mielessä se voisi myös kertoa siitä, että ainakin niin kuin jonkunlaisen konsolidaation jälkeen tai ehkä pienen pullbackin jälkeen nämä voisi olla valmiita jatkamaan vähän vahvempaakin nousutrendiä taas sitten tuossa loppusyksystä. Mä itse kumminkin on vielä jotenkin vähän sillä karhumoodissa, ihan siitäkin syystä, että indeksitasolla kun ollaan tällainen 200 liukuvan alapuolella ja ollaan karhumarkkinassa tavallaan niin kauan, kunnes toisin todistetaan, eli päästään sinne 200 liukuvan yläpuolelle, tullaan testaamaan ja jatketaan siitä sitten vielä ylöspäin. Niin tämä Arkin graafi, tämähän etäisesti muistuttaa myös IT-kuplan aikaista nassea. Eli jos me katsotaan tätä graafia, niin ainakaan tämän mukaan tämä pohja ei olisi vielä tässä, vaan että nyt tämän pienen karhumarkkinaralli, tai ei edes pienen, vaan isonkin karhumarkkinarallin jälkeen, niin jatkettaisiin vielä jopa vuosia alaspäin. Sitä ajan määräistähän on vaikea sanoa, että kestääkö nyt sitten puoli vuotta vai vuosia vai kuinka kauan, mutta tämä antaa osviittaa siitä, että mitä tässä voi vielä käydä. Joo, tosiaan historiasta on hyvä ottaa oppia, mutta tosi usein tuolla netissä näkee tämän tyyppisiä graafeja, mihin on yleensä se nykyhetki sekä sitten joku hetki historiasta laitettu päällekkäin ja hyvinkin tarkasti se yleensä se nykyhetki niin kuin vastaa sitä, mitä historiassa on tapahtunut. Mitä itse olen huomannut, niin ehkä 99% niistä graafeista ei sitten jatka enää tästä nykyhetkestä niin kuin toteuttaen sitä historiaa, vaan ennemminkin sitten tapahtuu jotain muuta. Et se on hyvä muistaa näissä, mutta toisaalta hyvä tutkia myös historiaa ja niin kuin todeta sitä kautta, että tämmöinen niin kuin superhype, mikä ehkä nähtiin tuossa näissä kasvuteknohype-osakkeissa, voi johtaa tämmöiseen useamman vuoden laskukrapulaan, jos näin voi sanoa, jonka jälkeen muodostaa vasta se niin kuin pitkän aikavälin pohja, ja sieltä pompataan siihen seuraavaan nousukauteen. Et se on hyvä pitää mielessä, että jos nyt puhutaankin positiivisesti tässä, niin tässä on kuitenkin niin kuin riskejä vielä sille, että ollaan siinä karhumarkkinassa. Ja Euroopan puolelta, jos kurkataan Saksan DAXia, niin täällä tosiaan toi tuplapohja, josta puhuttiin viime jaksossa, niin näytti pitävän ja tosiaankin mahdollisti ihan hyvän longitradin sieltä. Että tosiaan tämä on ehkä teknisesti heikoimman näköinen näistä indekseistä, mitä nyt ollaan tarkasteltu tässä. Ja siinä mielessä tietäen energiatilanteen Euroopassa nyt tulevan syksyn ja talven aikana, niin itse katon ennemminkin tuonne Jenkkien puolelle, jos haluaa lähteä etsimään longitradeja. Euroopan tilanne tämän seuraavan 6 kuukauden osalta, 9 kuukauden osalta näyttää aika niin kuin heikolta tosiaankin, jos joudutaan alkaa säännöstelemään sähköä ja sähköhinnat on 10-kertaiset verrattuna siihen, mihin ollaan totuttu, niin se varmasti tuntuu niin eurooppalaisten kuluttajien kuin yrityksienkin kukkaroilla. Me ollaan nyt jo seurattu muutaman jakson verran näitä takana olevan listan asioita näissä Traders Clubin jaksoissa, ja edelleenkin ne on ihan täysin relevantteja enemmän tai vähemmän. Tosiaankin joku kommentoikin, että mitä me oikein seurataan tämmöisiä niin kuin pidemmän aikavälin asioita, korko-odotuksia, inflaatioita ja kaikkea muita, mutta loppupeleissä nämä on ne asiat, jotka on niin kuin tämänkin nousulekin tuolla markkinoilla mun mielestä mahdollistanut. Eli tosiaankin, kun nämä asiat ei ole enää mennyt siihen niin kuin heikompaan suuntaan, vaan ollaan ennemminkin nähty jonkunlaista parannusta näissä odotuksissa. Eli tosiaan nyt aletaan näkemään pikkuhiljaa varmaan niin kuin sitä inflaatiopiikkiä. Eli vielä viime kuussa saatiin inflaatiolukemia, jotka oli taas jälleen korkeampia kuin aikaisemmassa kuukaudessa. Mutta nyt itse asiassa huomenna keskiviikkona saadaan taas tuoreimmat inflaatiolukemat. Ja tällä kertaa ainakin markkinaodotus on se, että saataisiin ensimmäistä kertaa alenevia inflaatiolukemia. Eli se mahdollistaisi niin kuin sen, että tämä inflaatio vihdoinkin olisi tehnyt sen huippunsa ja käännettäisiin näkemään laskevia inflaatiolukemia, mitkä olisivat taas positiivisia niin markkinan kannalta kuin taas sen kannalta, että miten keskuspankin tarvitsee kiristää enää rahapolitiikkaa. Ja tästä niin kuin odotukset on selkeästi kääntynyt laskuun siitä korkojen noston tahdista ja siitä rahapolitiikan kiristämisen vauhdista. Eli siinä ollaan nähty ihan selkeää niin kuin, helpotusta käytännössä niin kuin markkinoiden puolelta. Ja tämä seuraava graafi oikeastaan kuvaa sitä hyvin, että missä tilanteessa oltiin sen kesäkuun Fedin kokouksen jälkeen ja missä tilanteessa ollaan nyt tämän heinäkuun Fedin kokouksen jälkeen. Eli markkinoiden odotus siitä,
että minne Fed nostaa ohjauskorkoa, on muuttunut aika dramaattisesti tässä niin kuin vähän yli kuukauden aikana, ja se on tosiaankin laskenut ihan selkeästi se markkinaodotus siitä, että kuinka korkealle Fedin tarvii nostaa näitä ohjauskorkoa, kun jossain vaiheessa pelättiin, että se ohjauskoron pitää nousta jopa tuonne 4% tuossa ensi vuoden alussa. Ja kuten tästä kuvaajasta kanssa huomaa sen, niin markkina odottaa nytten, että se Fedin ohjauskorko saavuttaa huippunsa tuossa vuodenvaihteessa tuossa 3,5% tasolla, ja heti tuossa ensimmäisen kvartaalin, viimeistään toisen kvartaalin aikana, keskuspankki alkaa laskemaan korkoja, eli löysäämään rahapolitiikkaa. Ja tämähän on tunnetusti niin kuin yleensä ollut hyvä asia osakemarkkinoiden kannalta, etenkin nyt, jos se toteutuu. Että huomattavaa on, tässä on se, että nämä markkinaodotuksia, ja tässä näkyy se, että kuinka nopeasti ne on kuukaudenkin aikana muuttunut, mutta tämä on se nykytilanne. Jos tämä markkinaodotus toteutuu, niin se on ennemminkin sitten osakemarkkinoiden kannalta positiivista, että jos päästään tästä näköjään lyhyestä rahapolitiikan kiristämisen hetkestä sinne löysemmän rahapolitiikan piiriin, joka on tukenut osakemarkkinoita hyvinkin vahvasti. Eli markkina käytännössä hinnoittelee sitä, että tämä nopea rahapolitiikan kiristäminen ja tämä korkea inflaatio ohjaa talouden vähintäänkin tämmöiseen mietoon taantumaan, jonka seurauksena Fedi joutuu alkaa sitten löysäämään rahapolitiikkaa aika nopeasti. Ja tämä perustuu tietysti siihen oletukseen kanssa, että se inflaatiotahti hyvin nopeassa tahdissa lähtee laskemaan näistä korkeista lukemista. Eli tosiaankin tämmöiset niin kuin taantumaindikaattorithan on väläytellyt selkeitä merkkejä jo pitkän aikaa. Ja esimerkiksi tämä Yhdysvaltojen velkakirjan, tämä 2- ja 10-vuotisen velkakirjan korkoero, mistä me ollaan useasti puhuttu siinä, että se on yksi niin kuin tarkimmista taantumaindikaattoreista ollut tässä viimeiset 10 vuodet, että aina kun se kääntyy, se korkokäyrä käänteiseksi, eli 2 vuoden velkakirjasta saa korkeampaa korkoa kuin siitä 10 vuoden velkakirjasta, niin se on aina edeltänyt jokaista taantumaa, mikä Jenkeissä on ollut. Ja tällä hetkellä se 2 vuoden velkakirja on selkeästi yieldaa korkeampaa korkoa kuin se 10-vuotinen, eli tämä niin kuin selkeästi signaloi sitä, että ainakin velkakirjamarkkina odottaa taantumaa. Ja nythän me saatiin Jenkeissä jo toisen kvartaalin bruttokansantuoteluvut kanssa. Eli ensimmäinen kvartaalihan oli -1,6% ja toinen kvartaali muistaakseni oli nyt 0,7% miinuksen puolella. Eli meillä on nyt 2 peräkkäistä negatiivisen kasvun kvartaalia Jenkeissä, mikä tarkoittaa sitä, että ollaan vähintäänkin teknisessä taantumassa. Jenkeissähän NBER eli National Bureau of Economic Research määrittää nämä taantumat ja se ikään kuin se virallinen vahvistus siitä taantumasta saadaan myöhemmin, mutta käytännössä aina tai lähes aina, kun me ollaan nähty 2 peräkkäistä negatiivisen reaalikasvun kvartaalia Jenkeissä, niin ollaan oltu taantumassa, kuten oikeanpuoleinen kuvaaja osoittaa. Tähän graafin päälle, jos täräyttäisi vaikka SP500 sen kehityksen, niin siinä oikeastaan ne niin kuin isommat dropit ja laskumarkkinat, nehän on tullut vasta oikeastaan sitten niin kuin pari vasta sen jälkeen, kun on tehty tämä pohja täällä 10- ja 2-vuotisen velkakirjan kohdalla. Eli nyt tässäkin tapauksessa, jos katsoo, niin täällä on ollut IT-kupla, siellä on vedetty jonnekin ihan pohjamutiin tämä lukema. Ja sitten vasta pari myöhemmin, kun tämä on oikeasti lähtenyt nousuun taas tämä käyrä, niin me ollaan nähty osakemarkkinoilla vasta se pohja. Finanssikriisissä sama homma, eli siellä kanssa on nähty pohjat tuolla niin kuin 2006-2007 paikkeilla, kun taas sitten osakemarkkinapohjat tuli vasta sitten 2008-2009, niin voisiko tässäkin olla se chanssi, että me ei ole vielä nähty sitä viimeistä laskulegia tuolla osakemarkkinoilla? Joo, se on toki mahdollista ja yleensähän tämä korkokäyrän kääntyminen edeltää sitä taantuman alkua semmoisella 12-16 kuukaudella. Ja nyt käytännössä tämä korkokäyrä on kääntynyt vasta, kun tämä potentiaalinen taantuma on jo alkanut. Eli jos nyt ollaan taantumassa, niin se bruttokansantuotteen madaltuminen alkoi jo tämän vuoden alusta. Eli joko tämä korkokäyrä on kääntynyt nyt ikään kuin myöhässä, tai sitten tämä voi signaloida sitä, että ollaan tosi pitkässä taantumassa, tosi syvässä taantumassa, tai mahdollisesti saada vähän tämmöinen kuin double dip, eli käydään nopeasti taantumassa, nähdään vielä pieni nousu, ja sen jälkeen tipahdetaan uuteen taantumaan tuossa vaikka 12 kuukauden päästä. Eli nämä ei myöskään ole niin kuin ehkä parhaita ajoitustyökaluja
mutta käytännössä aina kun tämä korkokäyrä on kääntynyt, niin sitä on seurannut taantuma. Ja nyt on niin kuin kysymysmerkki siinä, että minkälainen taantuma meillä on tällä hetkellä kyseessä. Ja tämä on varmaan ehkä kaikista ratkaisevin asia sen kannalta nimenomaan, että mitä noille yrityksien tuloksille nyt tapahtuu. Ja nyt jos niin kuin ne suurimmat pelot tuolla markkinoilla on liittynyt nimenomaan korkojen nousuun, ja korkeaseen inflaatiotahtiin, niin jos nämä tekijät alkaa nyt helpottamaan, niin ehkä se seuraava ja se isoin mörkö on sitten se, että mitä niille yrityksien tuloksille tapahtuu. Eli tosiaan nyt jos taantumaan mennään, niin yleensä silloin ollaan nähty, että yrityksien tulokset laskee, ja itse asiassa ne laskee yleensä aika rajusti sen taantuman aikana. Eli keskiarvolla näissä taantumissa ollaan nähty, että tulokset on sieltä huipusta pohjiin laskenut keskimäärin tuon 23,6%. Eli siinä mielessä nyt kun me vielä tehdään käytännössä ennätystuloksia tuolla markkinalla, niin on niin kuin iso riski siihen, ja että myös niin kuin sitä kautta markkinan pitää pikkasen joustaa, että jos tulokset lähtee laskemaan. Toisaalta tässä on hyvä pitää semmoinen asia mielessä, että nyt kun me puhutaan siitä, että bruttokansantuote on laskenut, niin puhutaan bruttokansantuotteen reaalikasvusta. Ja kun tässä nykytilanteessa inflaatio on semmoista niin kuin 9%, niin itse asiassa se nimellinen talouskasvuhan on tälläkin hetkellä Jenkeissä. Vaikka se on reaalisesti negatiivista, niin se on plus 7,8% nimellisesti. Eli nyt kun meillä talous kasvaa nimellisesti kuitenkin noin kovaa, niin yleensä tämmöisessä ympäristössä myös ne yrityksien nimelliset tulokset kasvaa edelleenkin. Ja nyt on vaan kysymys siitä, että minkälainen taantuma meillä on kyseessä. Että jos meillä on oikeasti tosi syvä taantuma, niin se voi saada ja sysätä ne yrityksien tulokset kanssa laskuun. Että tuossa on oikeastaan highlightattu ne semmoiset niin kuin episodit, joissa inflaatio on ollut samaan aikaan korkea. Eli niin kuin nähdään, niin ehkä noi laskuprosentit on keskimäärin pikkasen pienempiä kuin toi keskimääräisessä taantumassa, jossa ei välttämättä ole inflaatio niin korkea, mutta voidaan nähdä myös ihan selkeitä laskua tuolla yrityksien tuloksien puolella. Ja se aiheuttaisi varmaan pehmeyttä tuolla osakemarkkinoiden puolella. Me just käytiin tästä aiheesta debattia ton Heikki Keskivälin kanssa, ja hän tosiaankin nosti tämmöisen graafin esiin, joka tosiaankin näyttää sen inflaation ja P:n välisen suhteen historiallisesti tuolla markkinoilla 1950-luvulta alkaen. Ja kuten nähdään, niin yleensä kun inflaatio on korkeata, eli mennään tänne oikealle puolelle täällä kuvaajassa, niin P on selkeästi matalampia. Ja mä itse taas argumentoin tähän, että mä näkisin ennemminkin, että se P:n välinen suhde on sen korkotason kanssa, eikä sen inflaation kanssa. Eli yleensä ja historiassa se korkea inflaatio on aina tarkoittanut sitä, että myös korkotaso on ollut korkea, kuten tästä seuraavasta kuvaajasta nähdään. Eli toi korkotaso on toi punainen kuvaaja, inflaatio on toi sininen kuvaaja. Niin kuin nähdään, niin yleensä itse asiassa korkotaso on sitä inflaatiotasoa korkeammalla. Ja nyt ollaan niin kuin täysin päinvastaisessa tilanteessa tällä hetkellä. Eli inflaatio on huomattavasti korkeampi, mutta korkotaso on edelleenkin niin kuin hyvin matala. Ja ennemminkin se korkea korkotaso on se, joka painaa niitä yrityksiä arvostuksia alaspäin, ei se inflaatio itsessään. Eli välttämättä se inflaatio ei ole se ongelma, vaan ennemminkin se korkea korkotaso. Ja tällä hetkellä kysymys ehkä niin kuin kulminoituu siihen, että uskooko, että inflaatiotahti jatkuu näin korkeana, jolloin keskuspankki joutuisi jatkamaan näitä koronnostoja, ja uskooko siihen, että keskuspankki voi nostaa korkoja hirveästi korkeammalle kuin 3%, koska tällä hetkellä se valtioiden velka ja ylipäätänsä niin kuin velkatasot on niin korkeita, että siellä niin kuin joku menee rikki jossain vaiheessa, niin korkotasoja aletaan nostamaan hirveästi sen tason yläpuolelle. Ja tämä on niin kuin keskuspankillakin tiedossa, että en itse usko, että keskuspankit turvautuu korkojen nostamiseen, joka taas tarkoittaa sitä, että jos ollaan tämmöisessä niin kuin pysyvässä matalien korkojen ajassa, niin se ei välttämättä laske niiden osakkeiden arvostustasoja, koska nimenomaan se reaalituotto näistä muista omaisuusluokista, etenkin just koroista, on siellä negatiivisen puolella ja se tukee taas osakkeiden arvostusta. Eli nyt jos ja kun ollaan taantumassa, niin sehän taas sitten historiallisesti ainakin on taas sitten jollain tasolla ainakin helpottanut inflaatiota, mikä taas sitten tarkoittaa sitä, että rahapolitiikkaa voidaan löystää, mikä taas sitten periaatteessa tarkoittaa sitä, että oltaisiin valmiita uudelle nousukaudelle. Joo, tosiaankin tuommoinen kehityskaari siinä yleensä tapahtuu, etenkin tämmöisessä inflatorisessa ympäristössä, kun mennään taantumaan. Ja tässä on myös hyvä huomata se, että vaikka se kuulostaakin pahalta sijoittajille toi taantuma, niin osakemarkkinapohjaa
aina historiallisesti ennen kuin taantuma päättyy. Ja nyt jos ollaan taantumassa, ja taantuma on alkanut vuoden alusta, keskimäärin historialliset taantumat on kestänyt 11,2 kuukautta. Se tarkoittaa sitä, että jos mentäisiin keskiarvojen mukaan, niin taantuma päättyisi tämän vuoden loppuun mennessä. Ja sitten jos katsotaan taas, miten osakemarkkinat on pohjannut, niin ne on pohjannut yleensä 4-5 kuukautta ennen kuin taantuma päättyy. Eli nyt oltaisiin käytännöllisesti ajallisesti niillä tasoilla, missä se osakemarkkina yleensä pohjaa ennen kuin taantuma päättyy, jos oltaisiin tämmöisessä niin kuin keskimääräisessä taantumassa. Että tämäkin periaatteessa niin kuin tukisi sitä, että mikäli ei mennä semmoiseen pitkään ja syvään taantumaan, jos nähdään vahva myös tulostaantuma, niin osakemarkkinat vois niin kuin olla pohjanneet jo tässä vaiheessa, nyt kun se pohja on kesäkuussa nähty ja ollaan tultu jo niin vahvasti ylöspäin. Eli loppujen lopuksi tässä on vaan kyse siitä, että kuinka pitkä ja syvä tämä taantuma tulee olemaan. No jos sen haluaa kiteyttää hyvin lyhyesti, niin noi on niin kuin ne tärkeimmät asiat mun mielestä. Ja ehkä sitä, että tämä taantuma ei olisi niin hirveän syvä tai pitkäkään, tukee se, että työmarkkinakehitys on edelleenkin aivan äärimmäisen vahvaa Jenkeissä. Että jos tosiaankin katsotaan työllisyysraportti, joka saatiin taas viime perjantaina, niin Jenkeissä luotiin yli 500 000 uutta työpaikkaa, joka on historiallisesti aika paljon ja selkeästi niin kuin edellisen 4 kuukauden keskiarvon yläpuolella. Ja muutenkin, jos katsotaan tätä koronapuolesta lähtenyttä työmarkkinan kehitystä ja sitä, että kuinka työlliset on palanneet työmarkkinalle, niin nähdään, että kuinka se historiallisessakin vertailussa, kun ollaan lähdetty taantumista, niin on ollut ihan poikkeuksellisen vahva, niin kuin tuosta näkee tuosta vasemmanpuolesta kuvaajasta. Eli nyt tosiaankin työllisiä on jo enemmän kuin ennen koronakriisiä. Ja edelleenkin työmarkkinoilla selkeästi ihmiset työllistyy tosi nopeasti ja työmarkkinoilla on äärettömän paljon niitä avoimia työpaikkoja vapaana. Eli nyt jos nähtäisikin pienimuotoinen irtisanomisaalto johtuen tähän talouden taantumaan, niin niitä avoimia työpaikkoja kuitenkin luultavasti on tuolla aika hyvin ja siten ei tule semmoista normaalia irtisanomisspiraalia ehkä tuolla työmarkkinoilla, joka tosiaan näkyy sitten vahvasti siellä talouden puolella. Et pieniä ennakkomerkkejä siitä on jo olemassa, että yritykset on alkanut irtisanomaan ihmisiä ainakin pienissä määrin, kuten tästä kuvaajasta näkee, että miten tuolta raporteista nyt kakkoskvartaalilla ollaan nähty mainintoja siitä, että miten ihmisiä on irtisanottu. Mutta kokonaisuutena tosiaankin, jos taantuma ei jatku pitkään, niin tämmöinen niinku lyhytaikainen heikkous tuolla työmarkkinalla varmasti niinku kestetään oikein hyvin, jos tästä tosiaan päästäisiin nopeasti taas niinku vähän ehkä Fedin avustuksella ensi vuoden aikana uuteen jonkunlaiseen nousuun. Tuossa viittasitkin kakkoskvartaalin tuloksiin, niin mitä sille puolelle nyt kuuluu? Tosiaan nyt kun yli 400 näistä 500 SP-yhtiöstä on raportoinut ja oikeastaan voi sanoa, että kaikki isoimmat on raportoinut, niin tiedetään aika pitkälti se toteutunut tulos. Eli jos verrataan tuonne vuoden takaiseen, niin SPn tulokset kasvoi itse asiassa 6,7%, mutta täällä on yksi sektori, joka veti tuloskasvua niin kuin tosi rajusti, eli noi öljy- ja energia-alan yhtiöt oli niin kuin se selkeä valopilkku siellä, että siellä tosiaankin tämä kova inflaatio on nostanut tuloksia niin äärettömän paljon, että se näkyy tässä kokonaisuudessakin niin rajusti, että jos me poistetaan nuo energiayhtiöt tuosta vertailusta, niin itse asiassa kaikkien muiden yhtiöiden tulokset tippu viime vuodesta 3,7%. Ja tässä näkee taas niin kuin sen inflaatiokeskustelun eronkin, että korkea inflaatio on huono yrityksien tuloksille. No ei se ainakaan ole siellä alkupäässä sitä tuotantoketjua oleville yrityksille, kun siellä tuloskasvut on niin kuin satoja prosentteja koko niin kuin sektorin kohdalla. Ja ne näkyy täällä koko SP500 tuloksessa näin rajusti, että se ero on siinä, että nousko tulokset 6,7% vai laskiko ne kaikilla muilla yhtiöillä tuon melkein 4%. Mutta edelleenkin tämä koko vuoden tulosennuste näyttää aika vahvalta, eli 8,9% koko tämän vuoden tuloskasvu ja ilman energiaa 2,4%. Eli edelleenkin niin kuin ollaan plussan puolella ja analyytikot nyt pikkuhiljaa on lähtenyt pikkasen reivaamaan alas niitä tulosennusteita tältä vuodelta ja ensi vuodelta, kun aikaisemmin ollaan päivitelty sitä, että vaikka makrodata on mennyt huonompaan suuntaan, niin silti tulosennusteet on oikeastaan niin kuin tuohon kesäkuuhun asti ollut vain nousussa niin tälle kuin ensi vuodelle. Mutta nyt ollaan nähty selkeitä
selkeitä pientä ennusteiden alas niin kuin reivaamista, koska myös moni noista niin kuin isoistakin yhtiöistä niin jossain määrin ainakin petti niitä odotuksia, mitä oltiin varattu tuohon kakkoskvartaalille, sekä sitten myös sen niin kuin ohjeistuksen suhteen, että mitä ohjeistetaan siihen tulevalle kvartaalille ja loppuvuodelle ja ehkä vähän niin kuin ensi vuoden puolellekin. Mutta se, mikä oli silmiinpistävää tässä kakkostuloskaudella, oli se, että jos katsotaan sitä, että ne yhtiöt, jotka petti ne odotukset, niin mikä se niiden kurssireaktio oli. Et jos katsotaan niitä yhtiöitä, jotka missasi niiden tulosodotukset ja mikä se kurssireaktio siihen alittaneeseen tulokseen oli, niin voidaan nähdä, että tästä viimeisen yli 10 vuoden ajalta se oli kaikista miedoin lasku, millä tämmöisiä niin kuin tulospettäjiä kohdeltiin. Ja sama näkyy myös niiden kohdalla, jotka niin kuin kertoi odotuksia paremmasta tuloksesta, että se kurssin nousu oli normaalia kovempaa. Eli nytten, vaikka kerrottiin tosi heikkoja uutisia, niin ei kuitenkaan niin kuin osakekurssi laskenut juurikaan. Tämä oli niin kuin justiinsa päinvastainen kehitys, mitä me oikeastaan nähtiin edellistuloskaudella, koska silloin nähtiin erityisen vahvoja laskuprosentteja silloin niiden yhtiöiden kohdalta, jotka kertoi heikkoja tuloksia. Eli tämä kertoo just sitä, että noihin kursseihin oli ladattu jo paljon negatiivista, jos niin kun, tulos olikin niin kun, ei niin heikko, mitä pelättiin, niin tulosreaktio oli selkeästi positiivisempi kuin keskimäärin normaalisti tuloskaudella. Ja tämäkin kertoo aika paljon siitä, että kuinka osakekurssit reagoi siihen tulokseen, että tosiaan kiinnitin huomiota sillä viikolla, kun osakemarkkinat nousi tosi paljon. Se oli se viikko, kun Amazonit, Microsoftit, Googlet kertoo tuloksiaan. Lähes kaikki niistä kertoo odotuksia heikommista tuloksista, mutta silti niiden kurssit nousi. Et sekin kertoo paljon siitä, että jos niin kun edes heikot tulokset ei laske osakemarkkinoita, niin silloin siellä on enemmän ostopainetta ja ennemminkin kannattaa olla siellä niin kuin bull-puolella, vaikka saadaan heikkoja uutisia ja kurssit ei laske silloin. Et sitäkin kannattaa pitää silmällä, että miten niin kuin markkinat reagoi erilaisiin uutisiin. Et siitäkin voi usein saada vinkkejä siitä, että mihin se markkinan path of least resistance on, eli mihin suuntaan se markkina helpommin jatkaa seuraavien päivien aikana suuntaansa. Tällä tuloskaudella on myös huomattu se, että korona kun aiheutti sen valtavan kysyntäpiikin silloin niin kuin pahimpaan aikaan, niin nyt se alkaa hiipumaan ja yritysten kasvutahti ja ylipäätään kysyntä alkaa hiipumaan vähän niin kuin normaalimmalta tasolla. Joo, tosiaankin sen huomaa niin pienistä, etenkin pienistä, kuin myös näistä suurimmista jättifirmoista. Et tosiaankin, jos katsotaan oikeanpuolista graafia, missä näkyy toi Amazonin liikevaihdon kasvuprosentti, niin se on hiipunut alimmilleen yli 10 vuoteen. Eli tosiaankin selkeästi nähty sitä aikaistettua kysyntää myös siellä verkkokaupan puolella. Et kuten tuosta vasemmanpuolesta graafista näkee, niin toi verkkokaupan kasvuprosenttikin on hiipunut tuosta koronapiikistä, mikä nähtiin, niin selkeästi matalammalle tasoille. Eli tosiaankin Amazonin kasvuprosentit oli aika heikkoja ja itse asiassa Facebookin kohdalla oltiin ensimmäistä kertaa historiassa, tiputtiin negatiiviselle puolelle, eli liikevaihto tosiaankin heikkeni Facebookin osalta. Ja me ollaan aika pitkään jauhettu tuosta aikaistetusta kysynnästä ja tuosta koronaboostista, mikä monelle firmalle on tullut. Ja esimerkkejä, mitä me ollaan käytetty, on ollut esimerkiksi Harvia, mistä useampaakin kertaa ollaan mainittu. Ja nyt käytännössä niin kuin sen selkeästi näki myös Harvian osalta, että Harviahan antoi just se tulosvaroituksen tuossa, jossa niin kuin yksi näistä syistä oli nimenomaan se, että toi aikaistettu kysyntä on päättynyt, sanoi johto. Ja Harviankin osakekurssi sieltä 64 euron kohdalta on tippunut 20 euroa, eli selkeästi ne hurjat odotukset, mitä siihen kasvu jatkumiseen ladattiin, niin ne ei ole toteutunut. Me tuosta Harviastakin ja niistä tulosennusteista puhuttiin viime vuonna huhtikuussa jaksossa Pörssi pihisee kuumana kuin kiuas, ja siinä todettiin, että ehkä ne ei ole realistisia ne tulosodotukset tai ne odotukset sen kasvun jatkumisesta noin kovilla prosenteilla. Eli tosiaankin tällekin vuodelle odotettiin sen edellisen ennätysvuoden jälkeen, että kasvu olisi jatkunut edelleenkin 20% suuruisena, kun nyt näitä tulosennusteita on jouduttu selkeästi reivaamaan alaspäin ja se plus 20 on kääntynytkin miinus 20%. Ja nyt menee taas monta vuotta siihen, että saavutetaankin se taso, mitä
ennustettiin jo tälle vuodelle tuolla harvien osalta, ja se näkee myös niin kuin aika vahvasti tuolla osakekurssin puolelta, eli se on tosiaankin ollut selkeässä laskussa. Tuo toinen graafi, mikä tuossa on alempana, niin on grillivalmistaja Weber, joka itse asiassa listautui vasta viime vuonna. Eli tuostakin nähdään, että sieltä on lähtenyt toi päälle 50% tuosta markkina-arvosta. Et yleensä silloin, kun pörssissä on jonkunlainen huuma, niin sen kyllä niin kuin huomaa, että siihen lähtee yleensä mukaan niin sijoittajat kuin analyytikotkin, että yleensä sitä ekstrapoloidaan sitä kehitystä sinne jatkoon ja uskotaan niihin huimiin kasvuprosentteihin myös jatkossa, vaikka se todellisuus ei välttämättä ole ihan niin ruusunen kuitenkaan. Ja varmaan Weber on ehkä hyvä esimerkki siitä, että moni tämmöinen koronaboostin saanut firma tuli pörssiin tuossa koronanousun jälkeen, että voidaan ottaa semmoisia esimerkkejä vaikka kuin Robinhood, missä käytiin paljon kauppaa, se tuli pörssiin ihan hurjaan hintaan, ruotsalainen Oatly tuli pörssiin ihan hurjaan hintaan, ja ne kaikkien pörssikurssit on laskenut tosi vahvasti, täällä on Oatly ja Robinhood, semmoista 80-90% tasoa sieltä kaikki aikojen huipusta tuonne pohjiin. Että kyllä firmatkin osaa käyttää hyväkseen sitä, että jos tämmöistä helppoa ja spekulatiivista rahaa on pörssissä, niin silloin sinne pörssiin kannattaa tulla, ja silloin sinne pörssiin pääsee normaaliin kovemmilla valuaatioilla, niin siitä kyllä kertoo se, mistä puhuttiin kanssa tuossa niin kuin useampaan otteeseen varmasti, että kun nähdään tämmöinen listautumisbuumi, että silloin on yleensä vähän niin kuin firman kannalta liian hyvä aika tulla pörssiin ja sijoittajan kannalta ehkä huono aika hyppää semmoiseen firmaan, joka tulee semmoisen aikaan pörssiin, koska siitä ehkä maksetaan silloin vähän liiankin korkeita valuaatioita. Ja toki se kutsuu pörssiin samaan aikaan ehkä semmoisiakin firmoja, jotka ei ole ihan niin solidilla pohjalla kuin ehkä osa niistä yhtiöistä, joita tulee pörssiin. Ja sitten salkkujen äärelle. Ja sulla nyt, Jukka, täällä ei salkussa taaskaan ole mitään muuta kuin Tesla. Sehän on hyvät nousut ottanut tässä nyt viime viikkojen aikana. Onko se jotain muuta nyt niin kuin viime jakson jälkeen tehnyt niin kuin VV täällä salkun puolella? Tosiaan joitain longeja tuossa oli, joita on tähän nousuun kevennelty nyt. Eli olin longina muun muassa Bitcoinia, olin longina myös Fortumia, ostin sitä tuosta dipistä ja keventelin sitten tuohon nousuun. Eli niistä tuli ihan ok tuottoa, ja tosiaan kuten mainitsin, Tesla on ollut nätissä nousussa, ja vuoden tuottoprosentit näyttää ihan mukavat tällä hetkellä. Et kyllähän tuossa tänäkin vuonna ollaan käyty tuolla yli -10%, ja ei tämä aina ole niin helppoa. Et ehkä joku on huomannutkin joko tuolta Twitter-keskusteluista tai lehtien puolelta, että viime vuonna mullakin oli vähän vaikeampaa ja tuli tappioita parissa salkussa. Eli muutama salkku laski semmoiseen vähän yli 20%, ja se nyt kuuluu tähän treidaamiseen, ja toivottavasti niistä on myös opittu jotain, että voidaan ehkä käydä tässä jossain jaksossa lähitulevaisuudessa kanssa noita oppeja noista viime vuoden epäonnistuneista tradeista tässä myös Tradescapin puolella, että jos niistä on jollekin muullekin hyötyä. Mitäs sun salkussa sä oot ollut pikkasen aktiivisempi nyt taas pitkästä aikaa, ja täällä on ihan nätti nousu sunkin salkun puolella ollut, vaikka edelleenkin käteistä on kuitenkin jonkun verran tuolla salkun pohjalla. Joo, piti vihdoin herätä horroksesta, kun tässä on käteispaino ollut aika suuri oikeastaan alkuvuodesta lähtien, niin nyt sitten lähdettiin vähän laittaa rahoja töihin. Otin monta eri uraaniosaketta edelleen, kun kova usko tähän uraanikeissiin, niin tuli hajautettua sitä sitten isompiin sekä pienempiin uraanilappuihin, ja no siinä nyt sillä lailla kävi näppärästi, että siinä oli just tullut pieni nousu, vähän harmitti, että tavallaan jäin siitä noususta pois, mutta sen jälkeen se tuli taas sitten monet osakkeet kokeilemaan näitä nousevia liukuvia keskiarvoja, ja ajattelin, että siinä on taas sopivaa longipaikkaa ottaa, niin laitoin sitten siinä vaiheessa rahat töihin, ja ainakin nyt salkku vihertää aika nätisti, että jos nyt ainut punainen rivi, mikä se salkussa olisi ollut, niin se nyt jäi valitettavasti tosta pois, mutta hyvin on nyt mennyt ainakin viime aikoina, ja sitten tosiaan ihan jakson alussa sanoin, että otin pienen shorttibetsin taas, kun katsoin sitten laskevaa trendiviivaa, että siinä kun indeksi kun tulee, niin laitetaan shortti kehiin, ja sekin on aika näppärästi nyt sitten tärähtänyt tuonne kovimman tuottoprosentin omaavaksi lapuksi salkkuun, ja toivon mukaan nyt sitten kuukauden päästä oltaisiin alempana kuin missä tällä hetkellä ollaan tuolla Nassen puolella. Vielä semmoinen lisäys tältä editointipöydältä, että tuli myytyä Baba ja Meta. Molemmathan on ihan mielenkiintoisia firmoja ainakin omasta mielestä, ja mielellään olisin niissä mukanakin, mutta jätän ne nyt tässä vaiheessa jäähylle, ja katson sitten myöhemmin, että jos niiden kurssi saa jonkinnäköistä nostetta, niin totta kai on sitten valmis hyppäämään niihin mukaan. Ja niin kuin tämä klassinen sijoitusviisauskin sanoo, niin let the profits run ja cut the losses quickly. Ei muuta, jatketaan.
Joo, toivotaan ainakin sen short betsin puolesta sitä, että tietysti muuten salkku varmaan toivoisi nousun jatkoa, ja sulla on ollut lyhyen ajan ollut moni näistä lapuista vasta salkussa, mutta aika näyttäviä tuottoprosentteja silti tullut, eli kuvastaa sitä, että kuinka etenkin noi vähän korkeamman betan osakkeet, mitä moni näistä on, niin liikkuu, että jos markkina on tullut sen Nasdaq 20% ylöspäin, niin moni näistä on tullut vielä huomattavasti enemmän, että esimerkiksi toi Celsius pistää silmään tuolta, tiedän, että se nousi varmaan ainakin yli 100% jo sieltä niin kuin pohjasta, minkä se tekee, eikä siellä touko-kesäkuun aikoihin. Et moni näistä osakkeista on tosiaankin ollut niin kuin aika räjähtävässä nousussa, ja uraani on ollut yksi niin kuin hyvä sektori ainakin hajauttaa. Edelleenkään en ole kaikkea käteistä pistänyt peliin ihan just siitä syystä, koska niin kuin aikaisemmin on mainittu tässä jaksossa, niin mä en ole ihan täysin vielä vakuuttunut siitä, että oltaisiin lähdetty täyteen nousumarkkinaan, niin siitä syystä edelleen pikkuinen osa, noin 1/3 on sitten käteisenä, ja sitten sitä kautta, että jos nyt tullaan alaspäin, niin mulla on sitten heittää pelimerkkejä vielä sisään pelikentälle, ja voidaan tavallaan jalkauttaa sekin raha liikkeelle. Mutta se on ollut siistiä huomata, että vaikka mulla on näinkin paljon ollut käteistä tänä vuonna, ja edelleenkin aika paljon, niin silti ollaan otettu nyt jo kumminkin jonkun verran kaulaa indeksiä, että tuossa koko kesä painittiin tuossa aika lailla samoissa mudissa, mutta nyt ollaan pikkuinen pomppu otettu vähän ylemmäs, ja toivon mukaan se jatkuu loppuvuonnakin. Hyvä. Näistä lähtömerkeistä kohti loppuvuotta ja syyskauden ensimmäinen jakso 142 takana. Ja koitaan tässä syyskaudella saada taas pitkästä aikaa vähän enemmän vieraitakin tänne jaksoihin messiin, eli toivottavasti jo lähiviikkoina saadaan mielenkiintoisia näkökulmia semmoisiin asioihin, mistä mulla ei ole ehkä niin syvällistä tietoa. Voidaan puhua valuuttatreidauksesta, noista hyödyketreidauksesta, tämmöisistä aiheista ainakin, joista tarkoitus puhua ja jota vieraat on osittain kartalla näihin aiheisiin. Niin seuraavina viikkoina kannattaa katsoa Traders Clubit, niin kuulee näistä lisää sitten. Muistakaa pistää myös kommentteja siihen videon alle, että ketä te haluaisitte nähdä täällä Traders Clubin pallilla haastattelun merkeissä, ja samat vanhat tutut jutut totta kai, eli pistä peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Traders Club starttaa nyt tästä näin ihan normaaliin viikkotahtiin, eli nähdään tää syksy taas näissä merkeissä. Ensi viikkoa, morjens! Hyviä tradeja!